No niin. Nyt on taas vlogausaika. On ollut hirveästi koulun alkustressiä tässä. Nyt kun koulu alkanut. Ja en jaksanut tehdä YouTube-videoita. Nyt taas alkaa videoiden hirveä tekeminen. Siis en mä hirveitä videoita tee, mä vaan teen niinku videoita ihan älyttömästi. Ja 5 tilaajaa on saavutettu. Yeah! En tiedä kuinka on sitten. Jonkun aikaa sitten varmaan. Mitä todennäköisimmin. Ja muuten mä sain paljon noottia mun kaverilta. Sain huomautuksen, että kun mä olin pistänyt ne Airsoftajat linkin ja sitten Pelaaja 247 linkin, että mä olin pistänyt mobiilisivut. Oli hirveet, niinku, ei ollut mitenkään tarkoitus pistää mobiilisivut, paitsi mobiilikäyttäjille ne on kyllä todella helppoa, ei tarvii niinku manuaalisivu, screw that, mobiilisivu. Siis manuaalinen, konesivu. Ja sit mä oon soittanut kitaraa paljon ja lamppu on rikki. Se on melkein päältä. Se pärisee. Nyt mä oon soittanut paljon kitaraa. Mä ehkä uploadan jonkun kitarasoittovideon niinku ihan tässä. Mä varmaan niinku viikon aikana. Kai. Ja sit nyt mä just muistin, että kun me mun yhden kaverin kanssa selattiin Facebookiin, niin me huomattiin semmonen joku Facebook-postaus, missä oli niinku linkki johonkin artikkeliin, jossa luki, että Venäjä kieltää kaiken heteroseksuaalisen toiminnan. Mitä vittua? Anteeksi. Mä en voi biipata tuota, koska mä lataan suoraan puhelimesta. Pitäis mun äänittää uudestaan? Mä en tiedä. Toivottavasti ei. Jos... Siis älä hirveä... Just sitä. Älä flagää sopimattomaksi. En tiedä. No mä lataan te kumminkin. Ei mun muuta siellä ollut. Käykää googlatkaa se Venäjä kieltää heteroliitot. Or whatever. Googlesta. Subatkaa. Ja sitten mä en oo varma. Yksi mun video varmaan jaettiin Facebookissa. Se on hyvä idis. Niinku, jakakaa kaikki Facebookissa. Niinku, jakakaa tää, jakakaa se. Venäjä kieltää kaiken juttu. Jakakaa. Jakakaa kaikki. Jakakaa ihan kaikki. Jakakaa pikkusormennäkin Facebookissa. En mä tiedä. Kannattaa subaa. Nyt alkaa tulee taas tiuhaan tahtiin videoita. Ei mitään, moro!